Uno! Mitä? Kereniskä? Missäs sitä ollaan eilinen päivä ja koko yö luuhattu? Siis vihdoinkin, kun meikäinen löytää arvoistansa työtä, niin heti on vaimon alkuttamassa. Että olis vissiin pitänyt ventelehtiä kotona sekin pitkä päivä. Sinun piti hakea vain yksi kermapurkki. Tähän on parasta löytyä hyvä selitys tai saat lähteä lopullisesti. Ihan oikeasti. Lajittele sinä sitten vaikka, että seteleitä sillä aikaa, kun minä vaatin yksityiskohtaisen selonteon. Kaikkihan alkoi luonnollisesti siitä, kun minä pahaa aavistin. Voi tätä epäonnen päivää! Miten tämä voi olla mahdollista? Tuotantohan on kasvanut tasaisesti. Mutta tulos on silti tappiollinen. Tuotto on jyrkästi laskussa. Soita heti poliisille, GRPlle, Interpolille, GPlle, FEPPIalle, soita vaikka James Bondille tai kelle tahansa. Miten tässä nyt näin on päässyt käymään? Miss Money Bunny. James? Yes, I am. Okay. Shaken, not stirred. No problem. But ammattiautoilijan on syytä muistaa, että joskus vastaan voi tulla toinen ammattiautoilija. Ja silloin ei ole kuulkaa leikki kaukana. Minä olen hyvin pahoillani tästä kyseisestä asiasta, mutta en ymmärrä, että ihmiset eivät voi opetella ajamaan kaduillamme tarpeeksi järkevästi. Kuljettajan on hyvä muistaa, että myös linja-autosta löytyy jarrupoljin. Se on siellä vasemmalla puolella, ei kun keskellä, eiks niin? Eikö poliitikot ole keksineet liikennesääntöjä sitä varten, että täällä ei ruvettaisi kaahailemaan jollakin linja-autolla? Minä teen tästä aivan varmasti jutun ohjelmaani. Voi herra Jessus, sattuuko pahasti? Soittakaa ambulanssi! Where am I? Accident. Onko luita poikki? Tuleeks verta? Mitä? Älä kuole! Älä anna toisten kuolla. Excuse me, who are you? Puro. Oda Puro. Nice to meet you, Puro. But who am I? Just a minute, Miss... Joo, mennään sitten hajautumaan tästä. Tietä ensiavulle. Meessäkin hajautuu siitä, kuule piipa on paikalla. Ei helmata appiukko. No, oli menossa appiukon luo. Täytyy heti mennä kertomaan. Appi, Puura. Very nice to see you, Mr. Double O. Uno. Ah, Italian agent. What? 001, 001. Uno. This case is very complicated. Where can we discuss? Let's go over there. Mr. Dura is not here at the moment, you know. What?
You, Tsuno, Uno. But me, You can wait here. I give you more indication. I'll be back soon. Yes, but... Agentin pitäisi saapua minä hetkenä hyvänsä. Onko kukaan soittanut? Kukaan ei ole soittanut ainakaan minun aikanani tänne. Missä se viipyy? Minun täytyy kohta mennä palaveri. Lentokoneen olisi pitänyt varmaan jo saapua. Nyt se soittaa. Neiti, tulkaa äkkiä. Taisi päästä Kuka? se Vai tuuraa sinä? yhtymäsabotoirin jäljiä. Tarvitat suunnitelmaa. Sinusta tehdään houkutuslentu. Johdattelet sabotorin loukkuun. Ei, enhän minä voi. En uskalla. Kulujen peittämiseksi ja vaivan palkaksi. Kyllähän minä voisin kuitenkin yrittää. Voi olla, että tarvitset tätä. Voi kamala sentään, mitä minä tällä teen? Tehdään näin. Sinä kaavaile katua pitkin, haukutelematta mukaan se koko. Here's your plan. Yes. But no, Tura. Take these. No, yes, of course. Oh, yeah. You will follow this woman everywhere. Understood? Märtsä! Et ikinä arvaa. Et ikinä arvaa, mihin töihipä pääsi, kuule hei. Sitä ei kyllä ikinä arvaa, että sä olisit töissä. Meinaatko että sä olisit niinku ruvennut paiskiin duuniin? Eikö se ole enemmän tollanen etätyöntekijä? Meinaan vaan, että mahdollisimman etäällä töistä. Mitäs täällä tapahtuu? Kas Uunohan se täällä. Sanonpa agentti Puro. Turapuro. Kaplo Tsuno. Älä ihmeessä voi hitsi. Sittenhän sinä tarvitset nimittäin agenttipaketin. Sellaisen minä sattumoisin nimittäin keksin, nimittäin tämän. Ja tästä lähtien nimeni on nimittäin ytimekkäästi keksiä Hässä. Ei kun Mitäs täällä tehdään? En minä vaan tiedä. Sitä nimittäin käytetään vain hätätapauksessa. Älä paino! Hammasarja! Häh? Ihan oikeasti hammasarja vai? No nimittäin ei kannata käyttää, ellei ole aivan pakko. Linkkuveitteessä on automaattinen sensori, joka haistaa ongelman ja toimii sitten sen mukaisesti. Nimittäin turhaan käytettynä saattaa olla erittäin vaarallinen. Kyseessähän on prototyyppi, jota ei ole vielä nimittäin kunnolla testattu. Osaat se niinku englantia? En tiedä, kun en ole koskaan nimittäin kokeillut, mutta hetkinen, täällä on nimittäin milloin ratkaisu. Mikähän se oikein niinku tuo on? Nimittäin tämä tässä on kielipää. Näytäpäs tänne sitä lappua. Watch this woman. Tämän naisen vatsa on kaput. Taitaa olla kaput toi sun kielipääs. Oisko kieli kuivunut? No nimittäin. Kuulemme voisin jeesaa teitä. Pientä muotollista korvausta vastaan tietty. Mä nimittäin oon ollut joskus lajoilla kieliposkella. Tai siis simultaanitulkkina, niin kuin sanotaan, juoma palkalla. Jos mä en oo oikein tulkittanut noita harakanvarpaita, kuule sun tarvitsee pitää öykalla vetävän näköistä typykkää. Ja muistaakseni sehän sulta onnistuu. Se lähtee töistä, katsotaan nyt 3 minuutin kuluttua. Juoksemalla sä saattaisit vielä ehtiä. Kas päivää, ei lentokoneen sattuisi tietämään, missä se mahtaa olla tämä vuotikorien kongressi. Tai olenko mahdollisesti erehtynyt valtiosta? Kukas te sitten olette? Meikämäinen on Australian keikkakuru. Keikkuru, Tsuno. Luulenpa tietäväni, missä se konferenssi pidetään. Minä voin neuvoa teille tien. Seuratkaa minua. Vie mut minne taan, taivaan rannan taa, yli merten seilataan, yli vuorten kakvestaan. Ei, minun oikein on.
Avaa ovi! Hei! Ovi auki ennen kuin Pekanen hermostuu. Halo? Nyt se teollisuusvakoja on telkien takana. Teollisuusvako? Ei Ei pidä paikkaansa. Vakoilijat oot ite kuule. Minä on Puro. Erittäin salainen raketti. Toimii kertakaikkisesti. On tämä kyllä ihmeellinen vehje. Hetkolle neiti! Tuot tänne näin. Ei kun minä olen raketti ja sinä olet rosvo. Enkä ole. Minua pyydettiin pelkäämään sinut tuonne. Oho! Tuo ei tullut ainakaan tästä rakettilikkarista. Se olikin ansa. Sinut olikin ilmeisesti tarkoitus. Mitä? Mistä oikein nyt päättää niinku kyse, että noin? Minusta tuntuu, että meillä molemmilla taitaa olla kerrottavaa. Minäpä aloitan. Se kaikki alkoi siitä, kun se mulkista saatiin. Nyt on kuullut semmoinen homma, että nyt soitetaan appiukkolle ja vähän äkkiä. Olisihan se pitänyt arvata, että sinä törkyturpa työnnät nokkasi tähänkin soppaan. Kuka? Vai sillä tavalla? Tulkaa heti tänne! Mitä? Mitä tämä oikein on? Jaahas, täällähän on vielä parhaat hiillokset. Ovatko pyroteknikot palalleet rikospaikalle? Kärry kävi. Ai tekö taas? Minä ei kun aketti, siis pulkitsi. Tai siis tämä Sixter. Aamupäivästä ollaan hyvätekijänä ja nyt sitä sitten pistetään oikein kunnolla hyrsky. Kun tämä neiti siis tietämättä kerkäs pekkäläiset tuohon halliin katos ja sitten kävi niin, että se halliväri kun posahti taivaan tuuliin ja aika että. Ai se on tää neiti, kun on se suurempi kriminaali. Ei kun minä jahtasin tätä neitiä, kun Mulkvitsi seikkaili tuolla. Kyllä säkin oot melkoinen mulkvisti, jos sä jahtaat viattomia leitejä. Ei se kuule mikään ihme oo, että se sut sille telkes. Hei seis, pysähtykää! Immaan perusteellisen, voi jumalauta. Joka Iikka käde pystyy ainakin näin alkuun. Joo, no poliisi tietysti voi laskea taskuunsa. Kiitoksia. Kyllä tää Uulo ja sun sihteeris on kuule sun puljus nyt pelastanut. Ja sitten limmaan perusteellisesti. Pakko myöntää, että kerrankin tosta lantakasasta on ollut apua. Paljon sä meinasit maksaa tolle oikealle agentille? Mitä jos palkkion sijaan tarjoakin Uudolle tästä pitempää pestiä? No kukas tämä sihteeri sitten oli? Semmonen hoikka, keskiääni on ylittänyt, aivan rupsahtanut, mutta naama oli kuin petolinnun perse.